No niin Jukka, kolmisen viikkoa jäätreeniä takana. Kerro ensinnäkin, minkälainen maku sulle tästä kolmesta viikosta on jäänyt joukkueen kanssa? No mikä siinä, kovasti ollaan töitä tehty ja hyvä tilanne on ollut verrattuna viime vuoteen. Meillä on ollut ryhmä lähes kasassa tuossa ja semmoinen positiivinen ilmapiiri on ollut, kaikki on halunnut tehdä töitä ja pikkusen poikkeuksellinen ollut tämä valmistautuminen, kun on ruvettu pelaamaan nämä aikaisin, mutta että nämä pelit palvelee tosi hyvin meidän valmistautumista tulevaan Suomi-sarjaan. Niin jos vähän just siihen vuoden takaisin vertaa sitä tilannetta, niin taitaa olla, että joukkue aika paljon ensinnäkin paremmin kasassa ja sitten kovemmassa kunnossa. No kyllä. Ja nimenomaan ollaan niin kuin kevästä asti pysytty jo valmistautumaan tähän hommaan ja harjoittelemaan. Tietysti kaikki ei ole vielä silloin ollut mukana, mutta tilanne on ok ja tässä on kuukausi aikaa sarjalaku. Ja perusjuttuja ollaan tehty, aika paljon luisteltu ja ihan henkilökohtaisia juttuja, että nyt pikkuhiljaa sitten ruvetaan niin kuin pelillisiä asioita käymään läpi. Niin, kahdesti jokipojat kohdattu ja vaikka tappiot tuli, niin taas kuitenkin sillä tavalla ihan positiivisia vinkkejä löytyä sieltä pelistä. No joo, tasaisia pelejä. Että ne on niin kuin mittareita tietysti pelaajille, näin, että miten pystyy pelaamaan sarjaa ylempiä vastaan. Ja totta kai sitten me niin kuin halutaan nähdä meidän pelaajat, meillä on uusia pelaajia tässä joukkueessa, että missä mennään. Ja tasaisia pelejä. Ihan hyvin pystyttiin heidän kanssa pelaamaan voitosta molemmissa otteluissa. Että siinä mielessä niin kuin positiivinen juttu, vaikka heidän kanssa ei kilpaillakaan sarjassa. Hmm. Ketkä sieltä on nostanut erityisesti päätään nyt tämä ekojen pelien aika? No joo, kyllä meillä niinku selkeitä niinku viime kautta eteenpäin menoja on tuossa. Lähinnä tämä nuori kaarti tietysti hyökkäyksessä lähinnä. Se Erno ja Clementin Tommi on ollut vahvoja nyt. Ale on ollut pakkina vahva kaiken kaikkiaan. Niemelä Mikke on hyvässä kunnossa ollut nyt. Selkeitä parannusta viime kautta. Mm. Minkälainen odotus nyt ensinnäkin tuohon Rocky-peliin ja sitten kun viikon päästä myös sitten starttaillaan Suomen kappi, oikeastaan ne ensimmäiset tosipelit, niin minkälaisilla fiiliksillä näihin koetuksiin? No ensinnäkin se Rocky-pelihän hyvin päättää meidän tämän viikon ja niin kuin sanoin, se palvelee meidän valmistautumista. Varmasti tulee kovaa luistelupeliä. Nyt lähdetään nuorilla joukkueilla, nuorilla alakerralla pelaamaan. Siinä on mittaria tarpeeksi. Ja, no Suomen kappi on vähän, emme ole sitä mietitty silleen, kun ei tiedetä vielä, mitä sitä tulee vastaan. Se tiedetään, että ensi viikolla pelataan kaksi peliä, mutta maanantaina saadaan otteluohjelma siitä ja sitten ruvetaan siihen paneutumaan. No niin, ei muuta kuin työntekoa ja tsemppiä peleihin. Kiitoksia.